Hyvää iltapäivää kaikille. Mukava määrä on saapunut paikalle ihmisiä asiasta kiinnostuneita. Ja tosiaan kiva, kun tuli kutsu tulla kertoon siitä, miten me on minkälaista tutkimusta me on tehty, tai siis lähinnä miten me lähestytään tätä digitaalista lukutaitoa koulukontekstissa. Eli jos mä ihan lyhyesti kerron omasta taustastani, niin mä oon työskentelen ITC-tiedekunnassa TRIM-tutkimuskeskuksessa ja TAUKKI-tutkimuskeskuksessa, eli on vähän niin kuin istun kahdella jakkaralla, eli toisaalta teen informaatiotutkimukseen alan tutkimusta, mutta sitten toisaalta ihminen teknologia vuorovaikutuksen tutkimusta. Ja tämä oikeastaan, miten tähän pisteeseen on tultu tässä digitaalinen lukutaito tukena koulupolulla, niin se on ehkä semmoinen noin 10-12 vuoden jatkumo, eli minkälaisia erilaisia tutkimusprojekteja, opinnäytteitä ja muita ehkä vähän pienempiä tällaisia kehittämishankkeita meillä on toteutettu. Eli isosti ehkä tämä lähti liikkeelle siinä vaiheessa, kun digitaaliset välineet ja erityisesti niin sanotut arjen laitteet alkoi yleistyä koulussa ja ehkä siellä myös, niin kuin jos sanoin, näiden koululaisten repuissa tai taskuissa. Eli käytännössä katsoen iso murros oli noin 2010, kun älypuhelimet alkoi valtaan tai sitten tuli ihmisille käyttöön, jolloin aluksi kouluissa myös oli valtava innostus, että jahan, nyt meillä on siis pääsy kaikkeen tietoon ja tehtiin monenlaisia kokeiluita tässä, tuo omat välineet ajattelumallilla. Ja toisaalta se ehkä sen niin kuin oli semmoinen niin kuin pieni niin kuin tavallaan niin kuin aaltoliike, eli sen valtavan innostuksen jälkeen tuli ehkä pienoinen pettymys, mutta nyt tavallaan se, että se tilanne, missä me ollaan nyt, niin on hyvin looginen ja tilanne on kehittynyt siihen suuntaan vääjäämättä. Ja sitten tietysti niin bonuksena on meillä ollut tämä kaksivuotinen mielenkiintoinen sosiaalinen kokeilu tästä koulun digitalisaation niin kuin jättiläisen loikasta, eli siitä, kun tai pandemian alkaessa, niin käytännössä katsoen, niin opettajat teki hyvinkin luovia ratkaisuja siinä, millä tavalla he saa oman työnsä jatkumaan, ja sitten toisaalta miten sitten kuitenkin siellä taustalla on tehty tämmöistä niin kuin määrätietoista työtä, jotta se koulun resilientteys voisi olla parempi. Jos ajatellaan koulua digitaalisena palveluna, niin pandemian myötä otettiin käyttöön tämä niin kuin tämmöinen palvelumalli, eli käytännössä katsoen pyrittiin mahdollisimman paljon saamaan sitä digitaalisessa muodossa tarjolle, mutta toisaalta huomioiden ne omat
omat rajoitteet. No, tähän liittyy sitten se, että voidaan osallistua kouluun, niin se edellyttää tietysti sitä, että pitää olla riittävät taidot ja ymmärrys siis siihen luokka-asteelle. Sitten pitää olla jonkinlainen käsitys siitä omasta minäpystyvyydestä ja sitten pitää olla riittävää tukea ja ohjausta. No toki tähän liittyy myös paljon sellaisia tietotekniikan käyttöön liittyviä tekijöitä, niin kuin tavallaan se, että osataan hallita sitä ympäristöä. Sitten pitää olla jonkinlaista itsesäätelykyvykkyyttä ja sitten myös se, että ymmärretään tai on hallussa ne pelisäännöt. Ja tämä on ehkä sellainen asia, jossa koulu on onnistunut kyllä todella erinomaisesti ottaen huomioon, että mitä tapahtui siinä niin kuin kaksi vuotta sitten se murroskohta, jonka jälkeen saatiin hommat toimia. Ja sitten toisaalta niin kuin, ehkä tässä niin kuin, ajattelumallissa, eli jos ajatellaan koulua palveluna, niin lukutaito tarkoittaa sekä yleistä teknologista lukutaitoa, mutta sitten toisaalta myös se liittyy niihin eri prosesseihin, joita siellä digitaalisessa ympäristössä toteutetaan. Eli käytännössä katsoen, niin nämä on alisteisia sille oppimistavoitteille, mutta sitten toisaalta niin ne on myös niitä asioita, jotka ei ole pelkästään koulua, vaan ehkä elämää varten yleisesti. No, se, miten me tällä hetkellä esimerkiksi asiaa tutkitaan, niin me lähestytään sitä opettajan kautta, siis sitä, että millä tavalla digitaalinen lukutaito ja sen edistäminen voi parantaa koulun toimivuutta ja sitten toisaalta mikä on se opettajan rooli. Eli tässä niin kuin ehkä niin kuin pakotetussakin toimintamallimuutoksessa niin on hirvittävä määrä tai jo alun perinkin oli iso määrä erilaisia järjestelmiä, joita jokainen tai opettajat käytti työssään ja sitten toisaalta sit se vielä se sisältöpuoli ja sen toimittaminen, eli voisi ajatella näin, että ne niin opettaja ja sitten se muu koulun yhteisö, oppilaat ja koti, niin ne on jollakin tavalla niin kuin, aika niin kuin, monimutkaisesti liittynyt toisiinsa erilaisilla sähköisillä sidoksilla. Tästä on tietysti etua, se mahdollistaa esimerkiksi monipaikkaisuuden tai asynkronisuuden, eli siis käytännössä katsoen ei välttämättä tarvitse olla kaikkien samaan aikaan samassa paikassa, mutta sitten toisaalta se lisää myös työmäärää merkittävistä. Ja tämä on niin kuin yksi merkittävä juttu, eli näiden eri palveluiden yksittäisten sovellusten ja tämmöiden niin kuin eri hallinnollisten välineiden kirjo, niin se vaikuttaa merkittävästi siihen, että mitä se opettaja oikeastaan tekee. Ja sitten se oikeastaan vaikuttaa myös siihen, että millä tavalla ollaan kontaktissa. Eli käytännössä katsoen, niin jos mä mietin vaikka esimerkiksi itseäni, niin mulla on kaksi lasta, niin käytännössä niin semmoinen niin kuin suora viestintä opettajan kanssa on ehkä huomattavasti vähäisempää, vaan sitä on niin kuin tullut ne tavat, että mitä Tampereella käytetään Wilmaa ja sitten on ainakin toisen lapsen luokalla on myös niin kuin vanhempi WhatsApp, johon opettaja laittaa sitten ehkä nopeammin tietoa tai ilmoittaa, että katsokaa sieltä Wilmasta, niin sehän on siirtynyt kokonaan sinne, että ei tule niin sanotusti reppupostia enää, taikka ollaan ehkä vähemmän niin kuin yhteydessä suoraan.
Sitten toisaalta niin, opettaja on niin kuin tässä apparaatissa, se on opetussisältöjen että digitaitojen lähtöpiste, ja se voi vaikuttaa aika paljon siihen, että miten se arki sujuu. Eli tämä tulee hyvin esille erityisesti niissä tapauksissa, kun oppilaalla on ehkä jotain puutteita osaamisissaan, niin käytännössä katsoen niin se usein kulminoituu sit siihen, että se opettaja auttaa ja neuvoo, yrittää ratkaista. Ja sitten toisaalta tosi paljon tästä on vastuuta myös vanhemmilla, eli vanhemmilla on ehkä semmoinen kaksoisrooli tässä, eli toisaalta heidän oletetaan olevan siinä niin kuin infrastruktuurin tuottajina, eli käytännössä katsoen he ovat hankkineet esimerkiksi niitä laitteita sinne kotiin tai oppilaalle, mutta sitten toisaalta he ovat myös jonkinlaisena tukena. Ja tämä on varsinkin, niin kuin, jos ajattelee vaikka peruskoulua, niin siellä niin kuin peruskoulun alemmilla luokilla on myös se niin kuin kodin merkitys tässä on tosi iso. Mutta sitten toisaalta se toimii myös kahteen suuntaan, eli myös se niin kuin kotiin tulee aika paljon sieltä koulun kautta, jos mietitään vaikka justiin näitä erilaisia sovelluksia tai tiettyjä ympäristöjä, niin ne voi olla niin kuin vanhemmille täysin vieraita, niin kuin, koska ne ei ole ollut silloin käytössä, kun on itse oltu koulussa, tai sitten toisaalta voi olla, että ei ole ollut mahdollistakaan käyttää. Eli tarvitaan myös sitä, että tämä koulujärjestelmän kokonaisuus on niin moninainen, siis se on monimutkainen ja siinä on runsaasti erinäisiä sidoksia siitä, mitkä järjestelmät on yhdessä, kuka niitä käyttää, minkälaisia oletuksia niiden käyttämiseen liittyy, niin ehkä näiden sidosryhmienkin digitaalisen lukutaidon vaatimukset kaipaisi selkeyttämistä. Ja tämä on tietysti laaja koko yhteiskuntaa käsittelevä aihe johtuen siitä, että tämä on vähän semmoinen niin kuin jatkuvasti muuttuva ilmiökokonaisuus, ja siihen liittyy paljon näitä erilaisia tarpeita. Ja ihan siis se, että koska sovellukset ja palvelut muuttuu koko ajan, niin ei voi antaa yhtä eksplisiittistä ohjetta, vaan tarvitaan huomattavasti laajempaa näkemystä. No, sitten jos mietitään tätä niin kuin koulua, niin tästä palvelun näkökulmasta, niin käytännössä katsoen se digitaalinen koulu toimii jonkinlaisena resilienssin lähteenä, eli voisi ajatella näin, että voidaan jo puhua koulussa monipaikkaisena digitaalisena palveluna. Edelleen se on niin kuin se fyysinen paikka, johon aamulla mennään, on se tavallaan se koulun jonkinlainen niin kuin ilmentymä, mutta sitten toisaalta paljon tapahtuu myös siinä digitaalisessa ympäristössä. Ja oikeastaan niin mä oon jonkun verran keskustellut tästä aiheesta esimerkiksi ulkomaalaisten kollegoiden kanssa, ja se ei ole itsestään selvää monissakaan maissa se, että voidaan suhteellisen vapaasti operoida siellä digitaalisessa ympäristössä, vaan jos ajatellaan vaikka niin kuin suomalaisessa koulua, jossa opettaja on kuitenkin se toiminnan se tärkein
tärkein moottori, niin sitten toisaalta niin esimerkiksi anglosaksisessa järjestelmässä, erityisesti Yhdysvalloissa, niin siellä tehdään isot päätökset tehdään tällaisella koulupiiritasolla ja ne sitten jalkautetaan sinne yksittäiselle opettajalle. Eli tavallaan se suunta ja toiminnan suunnittelu on aivan tavallaan se on käännetty päälaelle. Sitten niin jos miettii tätä koronakeissiä, niin uudet toimintamallit otettiin käyttöön nopeasti hyödyntäen arjen välineitä. Eli käytännössä katsoin, niin tässä on nimenomaan kyse siitä, että jos esiintyy joku tarve, niin siinä hirvittävästi on mahdollisuutta alkaa miettiä sitä, että niin kuin, miten tämä asia saadaan tehtyä tai järjestettyä, vaan se edellyttää aika nopeitakin liitteitä. Mutta sitten tärkeintä tässä oli tietysti se, että etäkoulu ja sitten ehkä miten ollaan jatkettu, niin se vaihteli tapauskohtaisesti, mutta jokaisella niin kuin, toimijalla oli kuitenkin se motivaatio ylläpitää opetusta tai sitten toisaalta osallistua siihen opetukseen. Ja tavallaan, jos ajattelee vaikka tätä vanhempienkin näkökulmasta, silloin kun lapset laitettiin kotiin, niin uskoisin, että aika moni vanhemmista oli hyvillään myös siitä, että oli vaihtoehtoisia järjestelyjä, että se ei jäänyt se asioista huolehtiminen pelkästään sinne kotiin, vaan yhteiskouluunkin saatiin säilymään. Sitten jos ajatellaan tätä niin kuin pandemiaa, niin myös näiden opiskelijoiden ja vanhempien panostus oli merkittävä. Mut sit, ja nuoremmilla koululaisilla niin se vanhempien rooli korostuu aiempaan verrattuna. Ei niin, että niin kun ne olisi kokonaan voi pysytellä sen koulun ulkopuolella, mutta vaan ehkä tärkeämpää oli se, että niin kun tarvittiin siinä tilanteessa myös vanhempien aktiivista osallistumista, koska välttämättä ne, niin kuin ne valmiudet ei ollut ehkä sillä tasolla. Eli koska koulua ei kuitenkaan voi toteuttaa ehkä näiden niin kuin tiettyjen ikäryhmien käyttötottumusten mukaisesti. Eli jos miettii vaikka ravistetaan hihasta tyypillistä 10-vuotiaan koululaisen digitaalisen ympäristön käyttöä, niin koulua ei voi ehkä toteuttaa kuitenkaan TikTok-videoina tai mielenkiintoisina. Okei, palaan siis tähän näin, eli että pandemian myötä tämä niin kuin vanhempien roolilla on myös merkitystä, eli he toimii ainakin siinä mielessä jonkinlaisena niin kuin avainpelurina, että kun se ei voi olla sellaista ehkä valvomatonta se osallistuminen digitaalisesti. Sitten yksi ehkä tärkeä tekijä, joka tähän liittyy sitten niin koulun ja kodin yhteistyössä, niin tämä edellyttää jonkinlaisia tällaisia niin kuin, psykologisia sopimuksia, tai siis lähinnä se tarkoittaa sitä, että on tällainen niin kuin yhtenäinen käsitys siitä, millä tavalla toimitaan. Eli kyse on toisaalta odotuksista, mutta sitten toisaalta ehkä myös tämmöisistä hiljaisista sopimuksista siitä, miten toimitaan. Ja
jonkinlaista niin kuin ymmärryksestä rooliodotuksesta. Eli niin käytännössä katsoen niin opettajien, oppilaiden ja vanhempien sitä yhteisestä tavasta toimia. Ja tässä erityisesti niin se että millä tavalla koulun ja kodin välinen yhteistyö toimii on todella tärkeässä roolissa. Eli käytännössä katsoen voi olla tilanteita, joissa se kotonakaan se digitaalinen lukutaito ei ole kaikilta osin ehkä parhaalla tavalla, niin se sit siinä voi olla niin, että siinä jää aika paljon vastuuta sit sinne koulun päähän, mutta toisaalta siinä on sit sellainenkin näkökulma, että niin kun, niitä ei tarvitse tehdä yksin, vaan ehkä tärkeämpää on se, että ne asiat on jollakin tavalla nostettu esille ja niihin on mietitty järkevät saavutettavat ratkaisut, eikä siten, että niin kuin eri toimijat jää yksin. Eli kysehän tässä on oikeastaan myös siitä, että silloin kun osataan ja tiedetään, mitä tehdään, niin silloin asiat yleensä etenee. Jos taas niin kuin ei anneta ohjeita, niin se aiheuttaa valtavaa hämmennystä, jolloin sitä ei päästä ehkä ollenkaan eteenpäin ja tulee vaan tilanne muuttuu sellaiseksi, että siitä sitten jää asiat tekemättä. Ja no, kyllähän tietysti itselläkin aina silloin tällöin tulee, kun joutuu tekemään jollakin tietojärjestelmää, jota erittäin harvoin käyttää, niin tulee vähän sellaista prokrastinointia, eli siis siirtää sitä aloittamista eteenpäin johtuen siitä, että kun se nyt ei ole justin se kaikkein parhaiten hallittu asia, niin tämä liittyy myös siihen koulunkin toimintaan, eli sen pitää olla myös helposti käyttöön otettavissa ja hallittavissa näiden eri toimijoiden rooleissa. No sitten jos ajattelee tätä School as a Service, tämä on siis tämmöinen käsite, joka on ehkä jollakin tavalla johdettu ohjelmistotuotannosta, jossa puhutaan Software as a Service, eli käytännössä katsoen se, joku ohjelmisto tai palvelu annetaan tällainen palvelun muodossa. Eli tässä niin kuin koulupalveluna niin tullaan siihen että tämä on varmaan niin kuin lähtökohta on kaikille selkeä ja niin kuin ehkä hyväksyttävissä, mutta sitten se, että millä tavalla tämmöiseen niin kuin siirtymä digitaaliseen ja avoimeen toimintamalliin, jos se laajentaa mahdollisuuksia, niin sitten se laajentaa myös toimijoiden vastuita. Ja niin tähän liittyy sit se, että avain siihen, että tämmöistä toimintamallia voidaan yleensäkään hyödyntää, perustuu siihen, että on digitaalinen lukutaito on riittävällä tasolla. Ja oikeastaan se mitä niin kuin yleisesti tässä niin kuin lukutaitoisuuden ympärillä tapahtuvassa keskustelussa ollaan tekemässä. Eli kyse on siis joukosta siitä, että osaa tehdä jotain, kykenee tehdä jotain, mutta myös se, että ymmärtää. Ja tässä kuitenkin, kun se toimijuus on usein sillä oppilaalla, niin myös se, että se, niin kuin, se ymmärrys siitä, miten asiat tehdään ja toisaalta niin kuin tiettyjen toimintamallien seurauksista pitää huomioida. Sitten toinen mikä tähän liittyy aika oleellisesti, on se, että
kun ollaan siellä niin kuin kaiken oikean ja väärän tiedon lähteillä, eli aina kun on se digitaalinen laite käytössä, niin sillä on myös mahdollisuus lähteä seikkailemaan internetin ihmeelliseen maailmaan, niin myös tämä niin kuin tämmöinen kriittinen lukutaito ja tiedon arviointi ja lähdekritiikki, sellaiset pitää ottaa aivan eri lailla huomioon, koska se ei ole enää samalla lailla hallittavissa. Ja tämä on niin kuin iso kysymys, mitä on niin kuin vaikkapa tutkimuksessa niin kuin viime aikoina noussut esille. Eli ja viittaan esimerkiksi isoon eurooppalaiseen tutkimukseen EU Kids Online, joka on siis tämmöinen pitkittäistutkimus lasten ja nuorten verkkokäyttäytymiseen liittyen. Ja siellä esimerkiksi se, että on kysymyksiä vaikkapa valeuutisista tai siitä, että onko törmännyt johonkin loukkaavaan sisältöön tai onko nähnyt tai kokenut kiusaamista ja niin edespäin, niin tavallaan ne on niitä asioita, joita ei välttämättä tarvitse siinä normaalitilanteessa miettiä. Mutta siinä vaiheessa, kun ollaan siellä toisenlaisessa toimintaympäristössä, niin voi olla, että ne on ehkä niinku merkityksellisempiä. Eli kun ei esimerkiksi pystytä täysin hallitsemaan sitä tiedonhakuprosessia tai tarkastelemaan sitä, että mistä sitä haetaan, koska onhan se tietysti näin, että jos käytössä on oppikirja ja sitten sanotaan, että katsokaa tästä oppikirjasta, niin se on niin kuin aika selkeä, ja varsinkin jos ajattelee, että jos on hyvä laadukas oppimateriaali, niin sen pitäisi olla riittävä. Mutta sitten jos pitää niin kuin itse omaehtoisesti etsiä sitä tietoa, niin siinä on aina se mahdollisuus, että se tiedonhaku ei ole syystä tai toisesta onnistunut. No sitten ehkä tähän liittyy niin kuin vikana pointtina se, että digitaalinen lukutaito, siis jos sitä ajatellaan tällaisena niin kuin aggregaattina, eli on siis opettajalla on hyvä digitaalinen lukutaito, oppilaalla on hyvä digitaalinen lukutaito ja kodeissa on hyvä digitaalinen lukutaito, niin sehän on niin kuin tämmöinen niin kuin opetushenkilöstön resurssien parempaa kohdentamista. Eli kun oppilailla ja kodeissa on paremmat valmiudet, niin ei tarvitse kommunikoida niitä metataitoja, eli käytännössä katsoen opetushenkilöstö voi keskittyä silloin oleelliseen, eli siihen sisältöön ja siihen niin kuin oppimisprosessiin, eikä siihen, että annetaan niitä tietoja ja taitoja, jotka tukee sitä oppimisprosessia. No sitten tähän liittyy tämmöinen ajatus siitä, että digitaalinen lukutaito on jonkinlainen kansalaishyvä. Eli että niin kuin käytännössä katsoen, niin kuin Mikakin jo niin kuin alussa johdannossaan viittasi, verkottunut ja teknologisoitunut yhteiskunta edellyttää sitä, että pitää olla kyvykkyys käyttää niitä resursseja, palveluita ja työkaluja. Ja oikeastaan niin tässä on niin kuin kyse myös siitä, että niin kuin, jos mietitään vaikka niin kuin, vaikka joku sanotaan vaikkapa teini-ikäisen tai siinä niin kuin aikuisuuden kynnyksellä olevan henkilön niin kuin tarvetta suorittaa erilaisia asioita itsenäisesti verkossa. Sitten se, että tarvii näitä osallistumisen välineitä
ja sitten elämä yleensä. Eli siinä vaiheessa, vaikka ei se napanuora niin totaalisesti katkea, mutta esimerkiksi jos ajatellaan tilannetta, että ihminen täyttää 15 vuotta, jolloin hänestä tulee jossakin mielessä täysvaltainen, niin hänen pitää itse hoitaa siellä digitaalisessa ympäristössä iso joukko asioita, jotka ennen on ehkä hänen vanhemmat tehnyt. Ja oletuksena on myös se, että siinä vanhemmilla ei ole esimerkiksi pääsyä vaikkapa terveystietoihin tai tämän tyyppisiin asioihin. Eli siinä mielessä niin ehkä se niin kuin, loikka, jonka niin kuin saavutettavat ja laajasti tarjolla olevat digitaaliset palvelut antaa, niin se siellä toisaalta tulee sit se, että pitää jo hyvin varhaisessa vaiheessa kantaa omaa vastuuta. Sitten tähän liittyy myös se, että pitää olla ymmärrys siitä sisällöstä, turvallisuudesta, sitten jossakin mielessä olla kriittinen sitä sisältöä kohtaan ja käyttää sitä ongelmanratkaisua. Ja tavallaan se, että oikeastaan niin tämä jollakin tavalla ehkä kulminoituu kahteen asiaan. Eli silloin kun on hyvä digitaalinen lukutaito, niin on kyse luovuudesta ja sitten toisaalta kyvystä laajentaa omaa yksilöllistä resurssipoolia. Eli ei niin, että tietää ison joukon asioita, vaan ensisijaisesti osaa hakea tietoa ja omaksua sitä ja soveltaa. Eli käytännössä katsoen, niin se, että ymmärtää sen, että on asioista on laajasti saatavilla tietoa, niin on jo niin kuin huomattavasti parempi kuin se, että sitten nostaa kädet pystyyn sen takia, kun että en tiedä, en ehkä osaa. Ja sitten toisaalta niin tämmöinen kriittinen ja luova ajattelu on yleisestikin ottaen tämmöisen rakentava yhteiskunnallisen osallisuuden kulmakivi. Sitten mä alan pikkuhiljaa paketoimaan tätä esitystäni ja niin mä tuon vielä pari juttua esille. Eli meillä on tällä hetkellä tämmöinen Pilipoko-hanke, eli digitaalinen lukutaito koronan jälkeen. Ja silloin kun me valmisteltiin sitä, niin, meillä oli valmistelussa mukana opettajia ja sitten toisaalta myös koulutoimien edustajia, niin nousi esille arvio, että 15-20% oppilaista ei voi täysin osallistua syystä tai toisesta digitaaliseen opetukseen. Eli syyt on hyvin moninaiset, mutta niin kuin tavallaan se, että eli kääntäähän tämä tarkoittaa sitä, että noin 80% tai 85% niin oppilaista, heillä ei ole oikeastaan minkäänlaisia ongelmia. Eli tavallaan se, että jos tätä digitaalista lukutaitoa mietitään sen inkluusion kautta, niin onko tämä niin kuin noin viidennes oppilaista sit sellaisia, joita pitää jatkuvasti vähän niin kuin taluttaa kädestä, vai onko asialle tehtävissä jotain. Sitten on iso joukko myös vanhempia, jotka ei voi tukea oppilasta puutteellisen tietojen tai taitojen vuoksi. Ne voi johtua siitä, että ei ehkä hallita tätä niin kuin suomalaista järjestelmää, taikka yksinkertaisesti vaan ei osata käyttää tietotekniikkaa ja ymmärretä se logiikkaa. Eli digitaalinen lukutaito voidaan nähdä laajemminkin inkluusion välineinä, siis siten, että kun se on riittävällä tasolla, niin silloin kaikki pystyy osallistumaan kouluun täyspainoisesti. Sitten toisaalta sitä voi ajatella tällä alueellisesti, eli esimerkiksi koulun opetustarjonta voi olla osittain
tarjolla verkon yli tai tiettyihin kursseihin voi osallistua, tai jos ajattelee vaikka mitä niin kuin vaikkapa Pirkanmaalla on tiettyjä lapsille ja nuorille suunnattuja verkko-opetuksen sisältöjä tarjolla, niin se ei vaadi enää sitä, että mennään fyysisesti johonkin paikkaan, vaan ne on saavutettavissa helpommin. Ja sitten myös globaalisti tällä on valtava merkitys. Ja ehkä yleisesti ottaen tähän liittyy myös se, että lukutaito laajana käsitteenä ja siis se, että osataan ja voidaan osallistua, niin se on paras vastalääke epä- ja puolitotuuksia vastaan, mikä on niin kuin ehkä aika merkittävä, kun miettii, minkälaisia ilmiöitä tällä hetkellä liittyy. Jos nyt vaikka haluaa nostaa, niin vaikkapa terveyteen tai sitten ihan geopoliittisiin asioihin. Sitten ehkä päätän tämän tähän näin, että koulun digitalisaation edistäminen ja siten, että siellä oikeasti voidaan saada jonkinlainen vipuvaikutus, niin digitaalinen koulu ja erityisesti nimenomaan sen fyysisen paikan jatkeena, ei fyysisen paikan korvaajana, voi parhaimmillaan olla niin kuin hyvä kokemus ja siten, että ollaan mahdollisuus tehdä niitä asioita, jotka kiinnostaa. Sitten toisaalta niin kuin se mahdollistaa monistamisen, erikoistumisen, erittämisen ja tuen. Eli käytännössä katsoen, niin siinä vaiheessa, kun meillä on oikeasti toimivat hyvät digitaaliset sisällöt, niin silloin voidaan nauttia myös jonkinlaisista taloudellisista skaalaiduista, jotka tulee sitä kautta, että se sisältö voidaan tuottaa isolle joukolle suhteellisen kustannustehokkaasti. No sitten oikeastaan kaksi kysymystä, jotka liittyy siihen, että onko nykyversio koulusta vai välivaihe, jolloin niin ollaan siirtymässä kohti johonkin niin kuin ehkä täysin toisenlaiseen toimintamalliin, vai onko se sitten kuitenkin niin, että sillä koululla fyysisenä paikkana on niin iso merkitys kaiken niin kuin muun kasvatuksen tuottajana, että se, että vaikka sisältö pystytään tehokkaasti esittämään digitaalisessa muodossa ja välineet kehittyy, niin siitä tulee silti se koulun tuoma lisäarvo tulee myös kaikesta muusta kuin siitä substanssista. Ja ehkä niin kuin tavallaan se, että jonkinlainen ei varsinaisesti dystopia, mutta itselleni laajasti science fictionia harrastavana, niin ajatus siitä, että niin kuin, jos virtuaalitodellisuus ja siihen liittyvät niin kuin päätelaitteet, niin jos ne kehittyy sitä vauhtia, kun nyt näyttäisi niiden kehittyvän, niin onko se tosiaan, ollaanko tilanteessa, jossa ollaan tähän Ernst Kleinin kirjaan Ready Player Oneissa kuvattu malli, jossa lapset osallistuu kouluun virtuaalisessa maailmassa, koska fyysinen maailma on niin täynnä rajoitteita, ja sitten siellä virtuaalisessa saadaan ehkä enemmän irti, ja se on myös silloin se on kaikille avointa ja niin edespäin. Mutta hyvä. Mä kiitän tässä vaiheessa.